tervehdys ihmiset. Tänään mä pelasin töissä salaa vähän Brawl Starsia. Ja mä sain uuden brawlerin. Tän Rosan sain, joten testataan. Testataan vähän minkälainen tää on. Noniin, aloitetaan. Tuosta toi. Okei, tän isku ei oo huono. Mä menen tappaan tosta bullin. Noin, tappo saatu. Tuolla on tollanen. Tuolla on näitä. Mitä nää onkaan? Tässä taas Tää superi on kyllä ylivoimainen. Tää on kyllä. Joo, mä sanoisin, että tää ei oo huono brawleri. Ei yhtään huono. Melkein osu. Tuu nyt tänne. Ota turpa. Voitto. Joo. Kiitos kun katoitte. Jos katoitte siis. Ja pistäkää tää minkä mä pistän tähän. Eli tykkäystä.